Radio Helsingin aamuissa kello on 10.21. Me ollaan saatu meidän aamun ainoa, mutta sitäkin tärkeämpi vierastudion. Elää nyt liioittele. Nyt sä paljastit itse asiassa liian nopeasti. Tervetuloa Radio Helsinkiin, Jouni Hynynen. Kiitti, täällä on mukava olla aina. Täällä on jotenkin semmoinen rauhallinen tunnelma, jos vertaa noihin muihin radioihin. Eikö se ookin? Miten sä voisit kuvailla, mikä kaikki täällä on vähän paremmin kuin muualla? No just tämmöinen mukava hiljaisuus ja muutama ihminen lompsii siellä täällä, ettei ole mitään sellaista, että pitää kaikkea kasteitseen halailla ja tervehtiä jokaista. Ei siis, me ei halailla täällä lainkaan. Meillä on sellainen politiikka. Me ollaan aika tunnevammaisia kaikki täällä. Se kuulostaa hienolle. Hienolta näyttää se ihana aamujuoma, jonka sä toit tänne. Sä olisit voinut tuoda ehkä mullekin laisellisen, mutta mitä sä juot tässä samalla, kun me jutellaan? Me ollaan tossa ihan perinteinen valkoviini, kuiva. About tommonen 36 senttilitraa. Joo, se on tälle. Me on oikeastaan aika ujo poika ja sitten aina kun joutuu tällaisiin haastattelutilanteisiin tai pääsee, miten se nyt haluaa milloinkin määritellä, niin se vähän jelppaa. Erittäin hyvä. Mä itse vedän rauhoittavia, mutta kyllähän toikin on siis hyvä. Toi on hyvä. Tästä nimittäin... Pitäisikö minunkin kokeilla niitä? No, kuhan nyt kokeile saman... No joo. Okei. Jouni Hynynen, sä oot täällä sen takia, että sä ja vietät varmaan pitkän promopäivän muistikuvia teoksen tiimoilta. Muistikuvia on uunituore Liken julkaisema teos, jossa taustoitetaan kotiteollisuuden tekstejä ja myös näiden kappaleiden syntytarinoita. Itse asiassa radiotoimittajat liittyy sinänsäkin tähän, että keltäs tai miten tämä kirjan idea lähti alun perin liikkeelle? Vuosi sitten kesällä tapasin Kim Sainion Radio Rockin joku haastattelusessio, se oli niin kuin Lappeenrannassa. Joo. Ja se heitti kommentti, että sä voisit vähän avata noita sun sanotuksia, kun ei näistä kukaan oikein mitään ymmärrä. Ja vaikka ei ne nyt sinällään mitenkään niin lyyrisiä tai vaikeita ole käsittää, niin rupesin vaan miettimään sitä, että toi on oikeastaan hyvä idea, jos siihen samalla pistäisi vähän niin kuin meikäläisen elämään peliin myös, että koska ne kaikki nuo sanotukset liittyy jollain tavoin minuun, koska olen hyvin itsekeskeinen ihminen. Ja siinä määrin kuin me kaikki. Niin joo, mutta minua on hirveän hankala niin kuin kirjoittaa silleen niin kuin tyttö tapaa pojan ja sitten tapahtuu kaikkea ja mennään naimisiin ja näin poispäin. Mm. Tyyppisiä tekstejä. Et siinä pitää enemmän olla joku semmoinen, kaikista helpoita minulle tulee sanotus silloin, kun on jonkunnäköinen ongelmatilanne, jopa kriisi, joita jos lukee ton kirjan, niin tajuu, että niitä on meikäläisellä ollut jonkun verran, mikä oli itsellekin aika järkyttävää silleen huomata, kun kirjoitin ja sitten rupesin miettimään niitä, niin tajusin, että onhan me nyt ollut aikamoisessa kuseessa ja monta kertaa. Että se on tässä vähän kilometriviivaa kateltu, sanotaan näin. Ja tämä ihanasti just, tai kiinnostavasti ja kiehtovasti linkittyy todella sun elämäntarina, että ei tämä ole mikään elämän kerta, mutta tosiaan sieltä tulee paljon, niin kun, että vaikka mä voin väittää, että mä olisin maailman vihkiytyneen kotiteollisuusfani, niin tämä on ihan äärettömän kiinnostava. Sä sanot täällä tavallaan hienosti, olikohan se siinä johdannossa tai esipuheessa tai mikä onkaan, että tavallaan se on kyseenalaista tai vähän arveluttaa lähteä myös avaamaan niitä omia tekstejä, koska on tärkeää, että se kuulija, jolle se teksti on tärkeä, saa säilyttää sen oman tulkintansa. Mm. Niin oliko sulla siinä mitään sellaista, että no kannattaako näitä nyt sellaista empimisvaihetta? Me rupesin kelastaa sen kautta, että ehkä minä kerron enemmänkin siitä, että mitä minulla on tapahtunut silloin, kun me on tehnyt tätä ja tätä sanotusta. Että me tavallaan niin puhki niitä siinä selitä. Siinä jätetään kyllä kuulijalle se, että vähän voi sen tulkita niin kuin haluaa, tai lukijalle tässä tapauksessa, mutta en tiedä, onko se kenestäkään kiinnostavaa, mutta niin, minulle se oli ainakin semmoinen reissu käydä ne läpi kaikki ne tilanteet, mitä on milloinkin tapahtunut. Että se oli sellaista peilituijottelua. Voidaanko käyttää jopa ihanaa adjektiivia, terapeuttinen? Se oli hyvin terapeuttinen. No varmasti vitutti, oli. Vitutti nimittäin monta kertaa, mutta niin, se se nyt on minulle tuttu tunne muutenkin. Vitutus on aina merkki jostain hyvästä.
Plus, musta oliko siinä mitään tyydyttävää päästä avaamaan sen verran, että sä pystyit myös oikaisemaan. Tämä oli mulle henkilökohtaisesti tällaisena suurena punavihersuvakkina. Ihanaa, että sä pääsisit esimerkiksi oikaisemaan jotain merkityksiä silleen, että jos vaikka joku persutyyppinen ihmisryhmä on pyrkinyt tulkitsemaan jotain sun tekstiä johonkin nationalistiseen merkitykseen, niin sellaisia siellä on ainakin, musta oli muutama, missä sä olit kertonut, että en mä kyllä näin sitä tarkoittanut. Joo. Se oli musta kiva. joo, kyllä me on niinku tapellut sen dilemman kanssa vuosikaudet, että minut on ymmärretty ihan täysin väärin, mikä johtuu aika paljon siitä, tai niin kuin minusta itsestäni, eli siitä kuvasta, minkä me on ihmisille antanut. Me on tavallaan niin kuin vetänyt vähän sellaista kovemman jäpän roolia, mikä ei niin kuin pie ollenkaan paikkansa. Niin, ja senkin se kirja paljastaa. Mutta siinä se liittyy niin kuin kaikkeen. Niin kuin, me on ollut niin monessa mukana ja me on helppo niin kuin ottaa sellainen vähän itseäni suojeleva rooli, että älkää nyt saatana hyppikö silmille tyyppinen asia sillä, että me pärjää tuolla maakunnissa paljon paremmin. Että ei jokainen tule niinku avaamaan omaa elämätarinaansa minulle ja muuta. Että ne vähän niinku ehkä karsastaa, että tolle jätkälle ei kannata mennä niinku jubailemaan. En me sitä sano, että ei minusta olisi kiva jubailla ihmisten kanssa. Se on ihan ok. Mutta niin monesti noilla keikkareissuilla törmää esimerkiksi sellaisiin niinku känniurpoihin, joidenkaan niinku keskusteleminen on ihan turhaa, koska en ne muista siitä kuitenkaan mitään seuraavan päivänä. Niinpä. Ja kun aikoinaan ottanut sellaisen vähän rajumman roolin, niin silloin niin kuin häviää tämä osasto aika tehokkaasti. Tai ainakin ne saa parilla sanalla siitä häviämään siitä. Että lopeta toi sönkkääminen, painu vittuun, on esimerkiksi aika semmoinen tehokas tapa. Niin, mutta sä uskallat sanoa noin. Mutta onko se tavallaan sinä, joka... Tai onko olemassa jonkinlainen hynynen hahmo ja sitten se joku... Vai... Ei sitä enää ole silleen... Tai ainakin me toivon, että ei sitä ole, että... Kyllä mä oon niinku koettanut karistaa sitä sillä ihan tietoisesti vähän vekeäkin, että menisin taas vähän lähemmäksi sitä niinku Hynysen Joonin sitä alkujuurta. Et ei mun oikeastaan tarvii enää esittää mitään. Tässä on kuitenkin niin paljon esillä oltu eri paikoissa, että tavallaan me luoisit periaatteessa kuitenkin ihan samaa, mitä ihmiset kelaa minusta, mutta on jotain asioita, mitä on ihan hyvä oikaista. Esimerkiksi just toi, että minä en todellakaan ole mikään perussuomalainen, enkä mitenkään tuonne oikealle päin kallellaan. Että minun kiinnostaa ihan muut asiat. Hallelujaa. Kyllä. Palataan sun teksteihin sen verran, että sä sanoit jo äsken, viittasit siihen, moni tekstittäjä tai taiteilija sanoo, että se paras taide syntyy siinä kohtaa, kun on vaikeaa tai ongelma tai synkkää. Onko se tosiaan sullekin vaikea tekstittää, jos kaikki on hyvin, olet onnellinen, kaikki on tasapainossa? Joo, tai sitten siitä pitää tehdä jotenkin vitsi. Niin, kääntää niin päin. Niin, että se semmoinen niinku onnellisuuden kuvaaminen on minulle ihan täysin mahdotonta. Hyvä esimerkki on Jos sanon niminen biisi, missä on kuvataan sitä, että miten kaikki on niin synkkää ja jos maailma ei pyöri, niin se ei sillä saatana pyöri, kun minä olen näin päättänyt, tyyppinen homma. Mutta sehän syntyi taas ihan puhtaasti sellaisesta onnellisuuden ja hyvän olon tunteesta. Et takana oli niinku tyyli melkein 14 kilsaa juoksua raikkaassa yöilmassa ja näin jännisti loikkivan keskellä Lappeenrannan keskustaa. Ja se fiilis oli niin helvetin hyvä. Ai hitto, että oli semmoinen euforinen olo, että niin kuin elämä on oikeastaan ihan mukavaa. Että minkä takia mekin täällä synkistää. Niin siitä saa sitten niin kuin käännettyä sen niin kuin ihan toisipäisen olon silleen niin kuin jännästi. Ja jotenkin niin kuin tota kautta minä niin kuin monesti asioita haen, koska on se totta, että minä teen niin paljon biisejä, kirjoitan niin paljon, että eihän me nyt koko ajan voi olla vitutuksen tunteessa. Niin se olisi hieman vaikka. Niin, se pitää välillä vähän teeskennellä silleen tai kääntää se jotenkin toisinpäin. Mutta siis silleen suoraan onnellisuudesta kirjoittaminen, niin se tuntuu kyllä vaikealta ihan ajatuksenakin. Joo, ja sitten se on tuohon niin meityliseen musaa kuitenkin runtata ihan niin kuin voimakkaasti kitaraosastoon, niin se on aika
kornia. Toisaalta se voisi olla myös hauskaa. Niin se on aika sairas idea. Ehkä sun pitää kokeilla yksi kerta sitä. Voisi sitä joskus kokeilla. Katsotaan. Me luulen, että jätkiltä tulisi turpaa siinä vaiheessa. Näin. Tällaisena aloittelevana psykoanalyytikkona mä näen, että sulla on myös sellainen defenssi, että sä suhtaudut silleen vähättelevästi, turhankin vähättelevästi itseesi ja myös sä täällä viittaat itseesi hyvin tai määrittelet sun tekstit ja taidot hyvin vaatimattomalla tavalla ihan turhaan. Mutta pystytkö sä myöntämään, että tätä teosta kootessa olisi käynyt niin päin joku juttu, että sä olisit lukenut tätä projektia varten jonkun tekstin alussa silleen, että tämä on paljon parempi kuin mä ikinä ajattelin. Tämä on helvetin hyvä. Oli siellä montakin sellaista. No nosta joku esiin, me voidaan kuunnella tänään ne. Oho, no siellä on sellainen kuin kultalusikka, mikä tulee nyt ihan ekaksi mieleen. Mun mielestä se on helvetin hieno. Hieman vasemmistohenkinen kappale. Mutta, joo, mutta no niin sieltä se punikki niin, puskee esiin. Se on ainakin semmoinen, mikä herätti. Sitten siellä oli alkuaikojen tuotannossa oli myös semmoinen yllättävä, koska me en ole hirveästi meidän levyjä kuunnellut jälkeenpäin. Niistä saa ajaa tarpeekseen niin kuin miksausvaiheessa ja masterointivaiheessa, että tajuu, että okei, tämä levy oli tässä, että ruvetaan pikkuhiljaa tekemään seuraavaa. Mutta niin, mitä siellä olisi semmoinen kuin, no vittu, en minä niitä nyt muista, mutta. No mutta toi kultalusikka. Joo, siellä oli monta hyvää. Muun muassa se me tsekataan heti tänään, harmi kun mä en ehdi enää etsiä sitä tuohon kuultavaksi, mutta kenties myöhemmin. Valehtelet, että se sitä eti kuitenkaan. No itse asiassa niin valehtelenkin, koska tämä ohjelma loppuu puolen tunnin kuluttua, mä en ehdi enää etsiä sitä. Mutta me kuunnellaan tänään vielä mun suosikki ja monen munkin suosikki kotiteollisuusbiisi, avataan senkin taustaa lopuksi. Mutta mä haluan myös sanoa siitä, mikä oli musta ihana kohta, ja joka avasi mun mielestä sun filosofiaa ikään kuin muusikkona ja koko teidän yhtyeen, missä sä määrittelit, että te olette pelimanneja. Kerro, mitä se sulle tarkoittaa. No se tarkoittaa sitä, että kun ruvetaan soittohommiin, niin vittu sitten ruvetaan soittohommiin. Että ei lähdetä niin kuin silleen kimpoilemaan, että okei, tehdään tätä nyt pari vuotta ja sitten jäädään määrittelemättömälle tauolle. Joo, tämä klassinen tuo määrittelemättömän niin kuin, mittainen tauko. Se on semmoista ihan paskaa, että en me niin kuin pystyisi jäämään mihinkään tauolle, ellei sitten joku ruumiosa krakaa ihan totaalisesti. Että se, minusta on hito kiva soittaa. Ollaan sitten Tavastialla tai Nivalassa, mitä me käytän monesti sellaisena metaforana sellaisesta ankeasta paikasta, vaikka se ei oikeasti sitä ole edes. Niin, mutta semmoinen. Niin, mutta niin se, että soittotilanne on aina mukava. Me en ole törmännyt muistaakseni kertaakaan sellaiseen tilanteeseen, että voi vittu, kun vituttaa soittaa. Mm. Ja me otan aina innolla keikolle lähtöä, sitä, että pääsee bussiin. Toki siellä on sitä odottelua ja kaikkea, niin kuin kaikki tietää, mutta fakta on aina se, että kun nousit lavalle, niin siltä on helvetin hyvä fiilis. Joo. Tätä tarkoittaa niin kuin pelimannin olo. Ja se tarkoittaa myös sitä, että kun me ollaan keikkataululla, niin me saatetaan meidän kitaristi Aaltosen kanssa tehdä duokeikkoja jossain. Ihan niin kuin sillä, että käydään jossain Huitsen Nevadassa vetää pari vetoa. Ihan silleen, että pysyy tuntumaan ylle ja se on niin piru kivaa. Joo. Sen takia kaikki tällaiset tauolle jäämiset ja tauot on ihan okei, mutta miksi niistä pitää niin kuin ilmoitella niin isosti aina? Niin ja just se, sä hienosti musta linkitit sen just tähän, että se on niin vieras se koko ideologia, vaikka en mä ole itse muusikko ja mä ymmärrän varmasti, että tällainen tauon tarve voi olla, mutta se, että siihen suhtaudutaan siihen kaikkeen sellaisena pelinä, että pakko jäädä tauolle, koska olen saavuttanut kaiken, ikään kuin aivan. Siinä niin kuin tavoitellaan jotain niin, next sit, levelia. Ja kaikki tietää, että okei, toi tyyppi tulee 2-3 vuoden päästä takaisin. Niin, sekin. Entistä isompana. Niin, niinpä. Mutta niin, toisaalta tämä ala on semmoinen, että 2-3 vuotta aika pitkä aika, että siinä ajassa saattaa unohtua. En me tiedä. Minulla on ihan sama, pitääkö bändit taukoja. Niin, se pitäkää taukonne, mutta niin, se ei niinku koske meitä. Niin, se ei ole se sun filosofia. Hei, se vielä nopeasti, että sä myös nostat täällä esiin joitain sun semmosia tekstittejä, esikuvia. Mainitsen niistä yksi, joka saattaisi olla vaikka tuolta Oulun tienoilta. Kun mä olisin soittaa sitä yhteyttä tänään. Toimittaja teki johdattelevan kysymyksen. Ihan vähän. Joo, siis radiopuhelimien J.A. Mäki on semmoinen, mikä on
aikoinaan kolissut kovaa ja tota, itse asiassa viime keväänä palasin pitkästä aikaa niin kuin puhelimien tuotantoon, rupesin kuuntelemaan niitä levyjä taas läpi ja tota, tajusin, että tämähän on oikeasti ihan järjettävä kovaa matskua. Niin on. Että siinä niin kuin, sanotaan tälle, että siellä ei paljon pelleillä. Ei, ei pelleillä. Ja tekstit on ihan absurdin mahtavia. Itse asiassa te olette nyt tehneet, eikö niin, vähän yhteistyötäkin? Joo, tulevalle levylle se biisi on vielä miksaamatta. Meillä jatkuu miksaukset vasta tämän kuun puolivälissä tai puolivälin jälkeen. Ja tota, meidän tota, duetto on vielä miksaamatta. Mä en tiedä, mitä siitä tulee. Duetto, kuulostaa mahtavalta. Joo, siinä tota, se on myös sellainen biisi, että siinä ei paljon pelleillä. Onko se jo semmoinen niin kuin parkkiintunut ja paatunut maailman tähti vai saako tuosta vielä jotain sellaisia mielettömiä kiksejä? Nyt mä teen vähän niin kuin tällaisen mun idolin kanssa töitä. No oli ja se helvetti siistiä. Niin. Tein se, me ollaan ikinä oikein käytetty mitään vierailijoita, paitsi Holopaiset Tuomas on ollut niin kuin koskettimissa tälleen, mutta niin tota, se on meille vähän vieras. Me ollaan sen verran itserakkaita tyyppejä, että tota, tehdään mieluusti asiat itse, koska mehän nyt parhaiten ton bädin asiat osataan tehdä. Mutta niin tää oli niinku jotenkin niin pirun vaivaton tää sitten, kun me tajusin, että tää jätkä Ian Mäki on oikeastaan aika helvetin miellyttävä kaveri. Ja tota, meillä oli tosi helppo niinku hoitaa se homma, että siinä ei ollut minkäännäköistä kitkaa. Että jos jotain tällaisia yhteistyöasioita joskus jonkun kanssa haluaisi tehdä, niin se pitäisi olla niin kuin tuollaista yhtä vaivatonta ja helppoa. Sillä tullaan samaa mieltä asioista, että okei, tämä menee näin. Milloin me tämä biisi saadaan ehkä kuulla sitten vihdoin, no, tämä duetto? Sitten kun se on joskus valmis, minä en tiedä, syksyllä ehkä. En minä tiedä, joskus syksyllä. Mä pitäisin sua mieluusti täällä koko loppupäivän, mutta sulla on tällainen megatähden kiireinen aikataulu tänään. Hörppään nyt se loppuun se Pohjanmaan kautta se ihana aamuvalkoviini. Tämä on liian ilmeinen valinta. Mä tiedän, että joku ihana B-puoli Rarity olisi ollut hienompaa, mutta kun mä oon aina oikeasti rakastunut Minä olen -kappaleen tekstiä, mä tiedän, että se on myös monelle muulle suomalaiselle sykähdyttävä kokemus, niin mitä sä voisit lopuksi, Jouni Hynninen, kertoa Minä olen -tekstistä? Ainakin sä sanoit, mä muistan tässä teoksessa, että sä ymmärrät hyvin, että sen kappaleen mahtavan suosion. Joo. Minä tein sen biisin jo edellisen levyn taustalaulusessioissa. Eli jätkät laulu taustoi studiossa meidän Kuolee kuka -nimilevylle. Eli tätä helvetistä itää levyä ei oltu vielä suunniteltu ollenkaan, mutta niin, minä tein siinä sohvalla tuollaisen hahmotelman, että joo, tälleen voisi mennä joku biisi. Ja minä tajusin silloin, että mulla tulee aina sävele ensin. Ja tota, niin tajusin, että tässä on jotain. Itse asiassa minä en siitä sanotuksen tekemisestä enää sitten hirveästi muistakaan. Muuta kuin, että se tuli pirun nopeasti. Ja silloin puhuttiin justiin kaikesta, niin kuin puhutaan vieläkin, on tätä maahanmuuttovastaisuutta ja kaikkea tällaista, mitä me koitin siihen vähän hakemaan. Ehkä hain siihen tekstiin vähän liikaakin sitten eri asioita. Mutta lähinnä siinä puhutaan niinku siitä, että miten tämä niinku suomalainen identiteetti on niinku vahvasti häviämässä. Tämä kuulostaa nyt joltain ihan politiikkapaskalta, mutta kaikki tuollaisen niinku jenkkihapatuksen ja sitten tämän EU:n myötä. Minulla ei ole mitään EU:ta vastaan, mutta niin, tavallaan että me yritetään vähän liikaa. Ei me tarvitsisi yrittää, koska mun mielestä suomalaiset on niin kuin mahtava kansa. Ja se, että jos räkä valuu vähän poskella, niin mitä helvetti se haittaa, että jos ei niin kuin viini maistu, että haluaa mieluummin juoda keskiolutta. Mun mielestä se on ihan okei. Mutta se, että niin, tuntuu, että ihmiset niin kuin yrittää liikaa olla jotain niin kuin keski-eurooppalaisia tai jotain tällaisia. Ja se, siitä se niin kuin lähti se koko asia. Sitten minä kirjoitin sen. Se, mitä sitten tapahtui, tai tämä kaikki tiivistettynä löytyy Minä olen -kappaleelta, kotiteollisuuden Minä olen -kappaleelta. Ja kaikki nämä tarinat Jouni Hynnysen muistikuvia -teoksesta, suosittelen sitä lämpimästi muillekin kuin varsinaisille kotiteollisuusvuosikausien faneille. Kiitos vierailusta Radio Helsingissä, Jouni Hynnynen. Kiitos.